Mä kuvaan. Moi kaikki katsojat. Mä oon Tedo Brokaa puhelimessa samalla tässä, joten älkää ihmetelkö. Mä replanttaan sun koko niinku sun alakertaa. Okei. Arvaa montaks mä sain niinku mun koko ylähotbari, niinku koko toi rivi ylhäällä, niinku se täyttyi stäkkeillä. Yes. Ja sit siitä tuli vielä niinku monta extra stackia, niinku se 11 stackia. Oota. Mä replanttaan nää kaikki. Ootas hetki. Mulla on sulla pari tästiä, mitä sun pitää sit välillä hoitaa. Okei. Okei, no oota, mä haluan kertoa sulle tän producein nyt. Mä jo vetäsin mun wheatit, siitä tuli semmoset 2 stackia ja 17. Aika pieni, koska no, se koko juttu ei ollut täynnä. Oho, mä käytin 4 stackia nyt tähän täyttämiseen. Ota, ei vieläkään. Katsojat yhtään, mut... Damn! Äijä! Kuka laittoi 420p:n sulle päälle? Herra jestas. Mä näen ne joka ikisenne pikselinä. Pitäisikö mun niinku ottaa noi perunat tosta? Vai hoitaa mun... Mä menen vaan ylhäältä alas. Mä otan vaan ylhäältä alas. Fast, fast, fast. We gotta go fast, fast, fast. Oota, mä laitan mun... Okei. Mä tiedän miksi pitää lähteä. No mitä? There we go. Haloo, haloo, haloo. Haloo, Tido bro. Haloo? Tido bro. Haloo, Tido bro. Right, here we go. Onko se mitenkään niin millä tavalla? Saadaan tehdä etuslulla. Okei. Mitä? Nosi. Okei. Tänään kaikki katsojat, me räjäytetään tää koko farmi! Bro, Hey, I'm a loyal teammate, bro. You can trust me. You can trust me too. Well, that's a lie. I can't trust you. You can trust me when it's in my benefit. Bro, viimeksi kun mä luotin suhun, josta ei ois kauaa, niin äijä kirjaimellisesti leddas todella kiusallisen pelaajan suoraan mun baseille. Itse räjäytti mun jutut, onneksi pelasti enemmistön, paitsi ne bannerit. Pelasti tärkeä. Niin. Saanko mä vihdoinkin tän täytettyä, tän mun farmin? Joo, mä en pysty. Sori, mä en pysty silloin. Mä menen mun sedän kaa töihin. Töihin? Kyllä. Siis on sedän töitä? Joo, tekemään töitä. Ehkä. Anyways, Mä saan tän täytettyä! Nyt editoida Tido Broilta vähän black clapping sounds. miten sä et täytettyy? Look at this. Every block. Nice. Okay, show me some of the profit. I wanna see the profit right now. Profit. Profit. Show me the profit right now, bro. No wheatista ei tuu paljon. 3 stackia. 39. I'm not talking about that profit. I'm talking about the sugar profit. The bread. Bread! You wanna see bread? Let's go see bread. Tän odotetaan hetki, että se craftaa ton kaiken. Okay. Show me the cooked potatoes first. Look at this. Yeah. All this. Joo, siellä alempana chestillä pitäisi olla tyhjä, ruskea tai niin sugarbox. Tämä. Joo, se. Okei. Mä haluan, että sä otat sen sugarboxin, laitat sen sugarboxin sen tilalle. Sit laitat sen sugarboxin, jossa on ne perunat, niin sen muiden oranssien sugarboxien luo. Oranssi eli tänne. Ja toi vaikka ne toho. Tai tonne. Look at all the profit! We have so much Oh, profit. ootas hetki. We need to buy it. Ootas hetki. Actually, we didn't
kinda even need a buyer. There's just not like free food right there. Take the potatoes. Yeah, you can probably start one. Wait. Seizure warning. Eli 2 muuta jo lukunotta, jos sä et ole onnanis, niin vaan 2 muuta sopivaa. Mun lisäksi. No ei se paha oo. Ei se huono ole, niinku, mulla on vielä niinku normi-versio siitä maailmasta. Tai siis serveristä. Hello bro. Bro. Nopea. Okei, fine. En oo kuulta koneista varmaan. Täällä on potato. Noniin. Sä voit kattoo taas. Let's go to the potato chest. I'm gonna open. Wait. I think we need to do something. Well, here's the profit. 1, 2, 3. Oota. Yeah, I can't see it. 2, 4, Look at that from 5, recording. 6, 8, 9, 10 ytoa kaato. 12 stackia ja 53 pottua ilman replänttäämistä. Let's start the potato montage. Okay, I'll leave you to it. See ya. See ya. No anyway tyypit, tässä tulee semmonen homma, että periaatteessa me farmataan, mä en tiedä oikein, mä en oo hyvä oikein producer teille contenttia, mutta mun pitää tehdä vähän niinku, mun pitää olla hyvä tiimi, koska mä just joinasin tuohon Potatomasteriin ja Dobron tiimiin. And farming facility, tai mikä se on englanniksi. Kyllä tässä jää joku sen verran. Aika hyvä määrä. Ei se varmaan paljon tule olemaan, mutta ei ainakaan yhtä paljon kuin porkkanat. Talk to me. Korvaama toinen mulle. Potato montage. Ai ja sano moi. Editing Dobro kaikille katsojille, koska... And let's hope I'm getting a raise. Jos tähän oikeesti pop-uppaa se vitsi itse videossa, jos tähän pop-uppaa se yeah, he's not getting a raise. That's gonna be some talking. Potatit, actual production on tässä. Te Dobro, voit katsoa itse rekordauksen tai no editoinnissa, mutta tässä on profitti. 7 stackia 56 pottua. Mennään sieltä tänne potuchestiin. Potuchestiin voidaan rupea filappaa tätä toista sukkaria. Laitetaan tää, ne rupea kokkaa siellä. Se on hyvää. Mennään, vai, mä taisin harvista. Mä oon periaatteessa niinku, nää menee growaan niin nopeasti. Ja heti kun mä niinku on valmis tän leijarin kanssa, porkkana leijarin kanssa, ihan tänne ylösasti, niin ne kaikki heinät, done. Niinku. Carrots, montage! Tässä tulee paljon montagea vaan. Me halutaan tästä tulee tunnin video, koska haluan katsoa, kun mä vedän porkkanoita, perunoita ja wheattia niinku 5 tuntia putkeen. Wait, candy, wait. No. Must have candy. Jos mä tehdä sama taktiikka tän kanssa. Onko tää nopeampaa? Sekä tälleen. Mä tiedän, onko tää nopeampaa? Onko tää nopeampaa? Oh, mitä syödä? Nää. On mun mielestä nopeampaa. Mitäs editoi ja laita timeri, kuinka kauan kestää saada tää niinku tällä ykkösellä tai epa. Tällä taktiikalla. 2. Noin. No, ei siinä. Sitten me mennään tänne. Ja aika. Ja sitten tällä mun taktiikalla. Noin.
Mä sanoin, että tää oli nopeampaa, jos mä oon väärässä, sumi. Mitäs älkää. Koska tossa voi tulla oikeesti aika paljon misconception. Että oikeesti okei, Suli Sky. Sä Prime tuottaa niin helposti porkkanat. No katsojat, tää on kyllä sen verran hyvä farmaus, että huhhuh. Eikö porkkanoilla pitäisi olla oma superboksi? Joo. Mitä mä teen, jos mut loppuu superboksit? No niin, mulla ei ole siis... Mulla ei oikein tilaa. Food cake. Mitä mä teen, jos mulla ei ole tilaa? No, production. Great. I have no space. Okay, I think I have space. Melkein big accident almost happened. Musta me vaan otetaan puuta. Ja tehdään sulkkereet lisää. I guess. Meillä on kauhean hyvä. Mä tehdään vaan toveritseste. Ai niin näin. Näistä. Vaikka... No joo, nää kaikki. Sulkkerit. Food. Onks ne tärkeitä? No, poisonous potato, Birch Street. Miksi kaikki täällä on oikein tärkeitä? I think this is... Minä mun mielestä on tärkeitä. Okei, nää... You know what, I'm just gonna... keep some. Carrot. Okei, joo, se menee siis tänne. Voi carrots, periaatteessa. Ja sit voisit aina ottaa, jos tarvii oikeesti niin pahasti ottaa. Mä menen heittää tän mereen. Sori jos nää on tärkeitä. Mä pelottaa, että mitäs nää on tärkeitä. Okei, poisonous potatoes, ei. Ne saa kuitenkin aina takaisin. Fence gateit, no ei voi olla. Ei voi olla. Heitetään vaan jorpakkoa. Candy. Joo, mikä tää on? Onks tää niinku AFK? Boksi? Mä tiedän. We got some profit today, boys. Tulee tämän päivän kyllä jälkeen, kun mä lopetan rekordaaminen, varmaan tulee. Tässä on hinnat, jos haluatte pausuttaa, lukea hinnat ja kertokaa kommenteissa, jos me laitetaan lisää hintoja. Voitte pausuttaa videon tuossa kohti. Bowmeali tekee siis tää, nämä kaikki ekstra turhat siilikannet tähän. Nää on kaikki tämmöstä, täällä on kaikki sulkerboksit, jos mä tein vähän liikaa, sorry Tenobro, mut mä tein vähän lisää tilaa kärräteille ja nyt muille voi ottaa sitä sulkereita. Baked potatoes, no se varmaan käyttyy uudelleen, toivottavasti. Miksi täällä on kokonainen karrot? Ei ole. Ville Raappi-apu laitettu tänne. Why? Like... Come on. Niinku kato nyt ollaan. Mass production. Niinku... Miksi te jätätte tämmösen? Jos ette käytä tätä enää, niin... Niinku Jesus. Ai, en mä tiedä mihin heittää kärrytit, joten... Noin. Parempi. Paljon parempi. Nyt teen... Mitä ylä... Ne just wheatit, joo. Sitten mennään seuraavassa... No, käännettiin toi. Eli seuraavaksi potatoes. Potato. Eli, vedetäänkö potato montage? Kyllä vedetään. Cue in the cringy music. Laitetaan vaan musiikki, eli toinen. Mun ilmi on täynnä. Damn! Meillä on teille, minulla on teille pikku challenge. Ei ole voittamista tai mitään. Mutta laskekaa itse, ei huijauksia, laskekaa itse kuinka monta muntaa vielä tähän videoon tulee. Ja laittakaa kommentteihin ennen videon loppua, koska tässä muuten tulee olemaan... Että muut, että teette huijaa, sori. En usko kauheasti, että moni ihminen tekee oikeesti, mutta...
laittakaa time frame, milloin montaagit loppu, niin se tekee sille tarpeeksi legitin. Niin me ehkä vähän enemmän uskottais. Mutta joo, tehkää silleen, että te huijaa. Ei huikaa, vaan huijaa. Älkää myöskään huikaatte. Mitä vitsi? Okei, me toiselle kai sitä trotterit toiselle. No niin, mä saan yhden piste. Kyllä pari. Jälkikin vain hyviä kartteja, koska sinä valit. Mistä tietää, että mä valitan hyvät kartit? Minä saan valittaa huonoja. Eiku. No sun mainokset, niin se voi järkeä oikein. Kun mä ymmärrän ne sponsorit ja niitä mainoksia, muutamia mainostavat asiat paljon paremmat. Niinku, mieluummin ostaa jotain. Todella hyvä juttu ajan. Ja painolle. Niin, mieluummin sen sponsoroimaa tuotetta ostaisin. Mieluummin. Tälläkin hetkellä mä yritän saada, no ne liittyy enemmän mun kanava hommiin, mutta yritän saada mun semmoset tikut. Otan tohon kodeltakin, jos osaat tietää pelin. Niin siihen peliin. Että, joo. Vähän pidemmät, vaikka mä oon jo niinku, kuten normaalisti sanoisin, eikö se oo 5'7". Mä oon 160. Ehkä nyt nykyään. Pituus, senttimetri, centimeter. Kärppaani, lähtee uudelleen. On se on? On, joo. Mistä olisi mikä parempi kuin tää taktiikka? Ei tää on paljon nopeammin, mä saan enemmän. What you looking at? Ei tarvitse mennä ihan mä ihan kohdan nukkumaan, niin kun tulee Charge Creeper. Koska muuten ei tule enää hauskaa. Kuinka tätä ääntä? Ja nyt kun mä tiedän, että tähän pitää heittää näin. Mä just on give me all the back. Mä toivon, että mä heittänyt niin paljon, koska mä just tajusin, että mun pitää muuten riiplänttää tää. Ei shoppi mitään riiplänttää. Bob. No eikö mä? Onks mä riippannut? I don't know. Se voi olla varmaan hauskempi työ, koska niinku, jos sä dissaat liikaa sun editoijia, ja tässä vaiheessa jos mä dissaisin vaikka Hedobro, niin hän tulee tietämään siitä, ja hän tulee laittaa jotain very embarrassing varmaan mua kohti. Tai kertoo jotain embarrassing, ei varmaan niin, en mä tiedä. Mä pelottaa. Teddy break. No. Ja jatketaan. Miksi mä sanoin ja jatketaan? Mitäs karrotte? Kyllä se riittää. Toivottavasti. Ai niin, oli oikeastaan on aika loginen. Tää reilin. Niin. Ei tää kyllä niin loginen poo kyllä. Ei tää oo. Vähän uudelliksi sääsärän. Sori, mut ei se vaan minä ja mun pleikka, mutta ei tää niin very niinku. Anita profitti näyttää todella huonolta, mut mä heitin niinku paljon sinne. Sori, mä oon hiljana, laittakaa vaikka niinku, mä toivon, että niinku, tähän laitettiin mun montage, mutta mä en tiedä missä ootteko tätä. Ja se vaan, mä tiedän. Tämmöstä. Eikä se mitään kommentoita, se on, näkin se oli parempi, että Dobrolla oli tuossa puhelussa ne tehtäviä. Bone meal profit teki tulee olemaan. Niinku show you the profit, I gotcha. Got ya me. Show you the profit.